Moikka! Vielä olisi tässä 5 kalikkaa halottavana sen aikaa, kun pitäisi poutaa. Saisin nyt nämä sitten halottua, mitkä mulla oli tässä pieni. Posti on mennyt, ei ole vielä ollut yhtään sellaista, mikä olisi jumittu. Noi koivunoksat, mitkä oli, niin ne oli kaikista helpoin saada halki sillä lailla, että se oli tossa asennossa, niin kuin mulla äsken oli. Ihan ei mänty yhdellä lyönnillä mennyt. Helppoja nääkin on ollut. Sen verran kuivannut jo, että ei ole ihan tuoretta. Pysykkö siinä? Pikkasen aikaa kestää. No ei, ei väkin. Menee se näinkin. Sen verran alkaa jo toi pölli ole huono, ettei siinä välttämättä enää pysy pystyssä. Nyt olis kaikki pätkityt halottu. Sitten mun pitäis noi mitkä on tohon jäänyt, niin ne vielä sitten saada tänne puolelle. Meinasin, että pino on. Kävi tässä sellainen juttu. En ollut kauaa kerennyt tässä olemaan nyt näitä halkomassa. Ihan kauhea kollin mourasu kuuluu. Ihan jostain tästä näin mun selän takaa. Oli tämä kamera onneksi nyt mukana. Sitten menin tuohon turvevarastoon, kun tässä ei muualla missään mitään näkynyt, niin ajattelin, että onkohan se katti tuolla turvevarastossa sitten. Niin. Ove kun aukosin, niin hetken päästähän sieltä kaveri juoksi. Luulin aluksi, että se on piippu, kun oli niin saman näköinen, mutta ei se sitten ollutkaan piippu. Oli piippu, mutta mitä se piippu siellä huuti niin kauheasti. Onks täällä joku toinenkin kolli?
Oli äsken kauheet. Kauheet. Holy mort. Oliko siellä Pippu joku toinenkin? Pippu! Kiskis! Minne menit? Minne Pippu meni? Pippu kisi! Ainoita puita tossa halkomassa, niin ihan kauheet kollin maurut kuulu täältä. Mitä se Pippu nyt yksinään olisi niin kauheasti maurunut? Onko täällä joku muukin kolli? Ei näy ketään missä. Ihme homma. Mitä se Pippu nyt yksinään olisi niin kova? Onha täällä. Kukas kaveri tämä kaveri on? Kuka sinä olet? Onko sulle käynyt jotain, onko? Onko sulle käynyt jotain, onko? Tämä on vissiin se, mikä meillä on käynytkin, mutta... Onko sille nyt käynyt jotain, kun se ei lähde karkuun? Tollain musta. Onko sulle käynyt jotain? Kis. Vai onko tämä Pippu ja se oli se toinen, joka lähti, niin joku muu? Pippu, onko sinä Pippukolli? Onko tämä meidän Pippu, onko? Kis. Kisi. Onko tämä nyt meidän Pippu kuitenkin? Sitten mä olin ihan varma, että se oli Pippu, joka sieltä juosi. Tää on Pippu. Joku kävi sua kiusaamassa. Pippu, kis. Pippu. Onko joku hätä? Satuttiko se sua? Satuttiko? Pippu, kis. No tää on meidän Pippu, tämä kissi. No oliko se paha kolli nyt täällä sua kiusaamassa? Sitä ei ole pitkään aikaa näkynyt. No ei ole sit pahaa kollia pitkään aikaa näkynyt, niin. Kun Pippulla on tuolla hyvä nukkumapaikka turpeessa, niin se on tullut kiusaamaan. Niin, voi Pippu raukka. Niin, tuli kurmuuttaa meidän Pippua, niin. Se tuli sua kurmuuttaa, niin. Mistä se nyt taas oli osannut tulla tänne? Voi että. Sellaisia häijyjä. Nyt se lähti pois, niin ei oo mitään hätää. Hemmetti, onneksi olin tässä. Kuulin, kun kauheet maurut oli.
Miten mä sille erehdyin? Mä olin ihan varma, että se oli piippu, joka sieltä juoksi. Se oli sellainen musta kanssa. Mutta jonnekin se nyt lähti. Oi helikitti näitten kanssa. No. Piippu nyt jäi sinne sitten. En tiedä, kenenkä kolli oli tullut piippuraukkaa kiusaan. En muista, että mä olisin nähnyt tollasta kattia täällä meillä aikaisemmin. Kun se, mikä tuossa nyt viimeiseksi on käynyt, niin se on ollut sellainen koko musta. Että mistäs tää nyt sitten on tullut? Se on nyt vaan harmi, kun meillä on ne pikkuset. Ei vaan niitä alkaisi kurmottaa. Ja jos se on vielä pallillinen, niin kuin se todennäköisesti nyt on, kun niin hanakasti oli piippuu kurmottamassa, niin ettei se me polkaise meidän matkaa. Se ei olisi ollenkaan hyvä homma. Olisi sitä mantaa varten niin ihan toisenlaiset suunnitelmat. Ja piippuraukkaa käy sääliksi, kun se on niin herkkä ja helläluontoinen, että kun ei se, se ei ole yhtään noita pikkusia kurmuttanut. Se on antanut niitä olla ihan rauhassa. Itse asiassa siinä on käynyt sillä lailla päin aina, että piippu on sitten poistunut paikalta, jos ne yrittää tulla tekemään tuttavuutta ne pikkuset. Siellä kommenteissahan oli joku kirjoittanut, että vähän antoi mulle noottia tai oikeastaan aika paljonkin, että noi kissat ansaitsis rakastavamman kodin. Uskallan kuitenkin väittää, että meillä niitä tullaan rakastamaan yli kaiken. Mulla on niille aikaa. Molemmilla sen verran, mitä kissit tarvii. Niistä varmasti tullaan pitää viimeiseen asti, niin hyvä huoli. Ehdoin tahdoin niille ei kyllä mitään pahaa tehdä. Ja yritetään varjella niitä kaikilta pahalta ja ikävältä. Samassa kommentissa myös oli sitten, että kun ne vaan siellä pesuhuoneessa on. Itse asiassa ne ei ole pelkästään pesuhuoneessa, siinä on myös se kodinhoitohuone siinä käytettävissä. Ja se on ihan siitä syystä nytten, että ne on aikalaisia sotkijoita ja tuhoajia. Mä en todellakaan halua, että ne meidän kodin nyt sitten ihan mylläisvätte ja yrittäisvätten tuhota. Meinaan tollasilla pennuilla on yllättävän paljon kaikkia jekkua mielessä, mitä ne haluaa tehdä. Muun muassa sitä kynsien terottelua. Et ei oikein niin kuin ole varaa siihen, että ne esimerkiksi meidän sohvat tuhoaisi. Toinen syy on se, että koska piippu ei niiden kanssa halua seurustella, niin piipulle täytyy olla myös mahdollisuus olla sisällä. Ja piippu saa sitten siellä sohvalla olla, koska se osaa niin kuin olla siellä, että se vaan nukkuu eikä yritä tehdä
pahoja. Uskon kuitenkin, että kyllä noista pikkusistakin tulee vielä ihan kelpo katteja olemaan sisällä, että varmasti oppivat, kun menee toi pahin ikä ohitte, niin rauhoittuvat ja sitten ne osaa niinku olla rauhassa sisällä, että voi tosiaan päästää sinne muuallekin. Että se ei ole todellakaan lopullinen nyt sitten se tilanne, että ne joutuu tai ovat vaan siellä kodinhoitohuoneessa ja pesuhuoneessa. Ja nyt ne jo ulkoilee ihan itsenäisesti. Ja siitähän siinä oli myös siinä samassa kommentissa, että ulkona on kissoille vaarallista. Se riippuu niin miljööstä. Varmasti kaupungissa näin onkin. Tai jossain taajamassa, mutta täällä meillä, niin meillä ei mene mitään isoja teitä tässä. Naapurit on huihai kaukana. Kyllä niillä on ihan turvallista olla ulkona. Ja etenkin, kun mä tuun opettamaan niitä, että aina kun on traktori käynnissä, auto käynnissä, ja etenkin kun se liikkuu, niin silloin pitää luikkia tota turvallisempaa paikkaa. Ja silloin aikaisemmin niin se pentue, mikä oli missä piippu oli ja piipunemä hipsu. Ja sitten meillä oli myös toinen tyttökissä silloin pipsu. Ja siitä oli sit, silloin oli sitten, siitä oli jätetty kaksi pentua, eli Jannu ja Pontso. Niin ne oppi tosi hyvin sen, että aina kun jossain traktori tai auto meni, niin kyllä ne silloin niin kuin lujahti jonnekin turvallisempaa paikkaa. Ja sen takia esimerkiksi nyt piippukin on sitten elänyt jo 15, se täytti nyt keväällä. Ei ne elä noin vanhoiksi, jos tota, ne ei osaisi varoa näitä koneita. Ja olihan se hipsukin jo 16. Toki ei voi luottaa siihen, että se eläin osaa varoa, vaan kyllä se täytyy sitten itsekin olla suurin piirtein silmät selässä, että kun ajaa, että ei kävisi vahinkoa. Mut joo, tollastakin kritiikkiä siellä oli meikäläisen kissanpitoon tullut, mutta tuota, sanoisin, että vähän avarakatseisuutta niihin itse kullekin, niin tuota, eikä niin jyrkkiä mielipiteitä. Että en itsekään me kenenkään sellaisen video kommentoimaan, kenellä kissat on vaan sisällä, että ei kissan paikka ole sisällä pelkästään, että kyllä niiden pitää päästä myös ulos niitä luontaisia viettejä toteuttamaan. Et kissahan on saalista ja minkä takia meillä on kissoja, niin on nimenomaan just sen takia, että ne saalistaisi ne jyrsijät, hiiret ja rotat. Ei tällaisessa karjatilapaikassa niin ei tule yhtään mitään sitä, että ei olisi kissoja, mitkä pyydystäisi niitä hiiriä ja rotteja, että ihan pulassa oltaisi. Ja tosiaan kun se piippu nyt 15 on, niin kyllä se tarvitsee jo apuvoimia, niin sen takia nyt on hommattu noi kissanpennut, että niistä sitten kasvaisi piipulle manttelien perjää. Sellaista se vaan on täällä, että kyllä en mä näe niin kuin mitään muuta vaihtoehtoa kuin että niitä kissoja olisi. On aivan ihan toivoton tehtävä yrittää loukuttaa niitä hiiriä ja rottia, mitä tota tulisi. Ja jo vaatii tota, no kaikki tuolla navetalla niin nämä hygienilliset syyt, niin sen, että ne pidetään ne hiiret ja rotat kurissa, että ne ei siellä
ei todellakaan saa olla. Että se on huono homma, jos ne räyhääntyy lisääntymään niin paljon, että niitä on sitten. Ja meillähän kissat ei ole navettaa, tai siis olisi ne päässyt, mutta ne ei ole halunnut tulla. Ja ei niitä välttämättä sinne navettaa tarvitse tullakaan, että kun täältä pelloiltahan ne tulee tuonne pihapiiriin, niin se riittää, kun ne täällä sitten. Että sitten jos joku hassu tulee tuonne navettaan tai jonnekin muun rakennukseen, niin ne on sitten loukutettu. Mutta kyllä ne, kun niitä kissoja on tarpeeksi ja ne, kun ne tuolla pellolta pyytää, niin ei niitä silloin ne hyvin vähän tulee tuonne rakennuksiin. Että kyllä ne suurin osa niistä kirulaisista ja rotista tulee jostain täältä. Meilläkin kun näitä nurmia on, siellä on hyviä pesäpaikkoja sitten talven. Mutta se nyt niistä kissuista. Melkein tuossa on jo tää ensimmäinen lavallinen, niin täynnä. Kyllä siihen nyt vielä vähän sen mahtuu. Siinähän niitä nyt sitten olisi. Mutta en taida nyt tällä kertaa jatkaa tätä hommaa. Että olihan tuossa halkomisessa jo sen verran urakka. Tää kirves vaan viedä tonne jonnekin katon alle eikä jättää tähän sateeseen. Toi pölli saa nyt jäädä tonne. Se alkaa jo kohta olemaan niin huonokin, että ei siitä ole paljon varjella enää. Kotkitarrit vien tonne takaisin navetalle. Ja no niin, se piippuha tulikin siihen nukkumaan, niin. Piippu vaihtoi nukkumapaikan, niin. Siinä on nyt turvallista, niin ei tuu paha kolli, niin kuin tässä oltiin vartioimasti. Moi sua raukkaani. Kun sellaisia häijyjä kolleja tulee tänne. Myrräätkös sä yhtään? Myrrääkös meidän piippu? No niin. Moi voi. Nuku siinä niin. Siinä on parempi vahtata, jos joku. Silleen tuli antaa piipulle käniin. Olisitko sä lähtenyt sisälle ja olisitko? No niin. Moi sentäs. Hyvä kolli se piipu. Piippu alkaa jo vähän eläkepäiviä viettää, niin. Joo, kyllä sä saat eläkkeelle jää. Kohta on niistä pikkusista hoitaa hiiruhommat, niin on. Sit saa piippu jäädä tupakolliksi, niin. Tupakolliksi, niin.